Tervetuloa taas levyarvostelujen pariin ja aloitetaan nyt tällaisesta levystä kuin Satan's Fall. Satan's Fall on suomalainen bändi, kokoonpano Joni Petander, basso, Tommi Mäenpää, kitaristi, Miika Kokko, vokaalisti, Ville Koskinen, kitaristi, Arttu Hankosaari, rumpali. Kappaleet Let the Way, 4 minuuttia 48, ensimmäinen kappale siis. Kakkosbiisi Garden of Wire, 3 minuuttia 25. Sitten kolmas biisi Swines Was Later, 4 minuuttia 19. Neljäs biisi Monster Ball, 6 minuuttia ja 4 sekuntia. Vitos biisi Afterglow, 3 minuuttia 29. Kutos biisi No Gods, No Master, 4 minuuttia 05. Kill the Machine, 3 minuuttia 34. Kahdeksas biisi Dark Star, 5 minuuttia 37. Ja yhdeksäs biisi Ace Virth Bills Baseren Marienhof cover 338 ja Go Go Bower Racers cover 357. Tämä albumi oli todella yllättävä, niin kuin kappaleet tuossa kerroinkin, mutta siis kaiken kaikkiaan kotimaiseksi bändiksi erittäin yllättävä. Siis olen todella niin kuin tästä kyseisestä lövystä Destination, Destruction, Satan's Fall, niin yllättynyt. Ja Satan's Fall on perustettu Helsingissä 2015. Tyyli on heavy speed metalli ja teemat on okkultismi, underground kulttuuri ja kirjallisuus. Ja jos samanlaisia bändejä haluatte hakea, niin ei ole yhtään haettua esimerkiksi Judas Priest ainakin. Ja jos nyt tästä nyt ihan oikeasti, niin oikeasti nyt ruvetaan lähtemään, niin Judas Priest, Merciful Fate, Angel Witch, Accept, Enforcer, Iron Maiden, Midnight Priest. Sanoisin myös Coco Priest, siis, eli tämän Priestin, Judas Priestista lähtee niin kitaristin uusi bändi Coco Priest hyvin paljon samalla. Eli New Wave of, mitä se oli, New Wave of British Heavy Metal genreen kuuluva. Miksei myös speed metallia. No, mutta joka tapauksessa tässä nyt oli nämä esittelyt. Ja nyt sitten kyseisen bändin hyvinkin lyhyen, mutta ytimekkääseen minun omaan arviointikirjoitukseni. Kotimaisen Satan's Fall, toinen pitkä soitto, on kuin osoitus Judas Priestille tai Coco Priestin suuntaan. Miksi myös ei Iron Maiden tai Angel Witch? Tyylistä löytyy New Heavy Metal, New Heavy of Heavy Metal, British Heavy Metal, eli tätä British Heavy Metalin suuntaa, jota aloittivat Motorhead ehkä alusta ja sitten Saxon, Iron Maiden ja kumppanit. Sinne suuntaan osaamista on todella modernin heavy metallin albumi ensimmäisestä biisistä lähtien. Viihdyttävää kuunneltavaa tulta jokainen kappale. Kitarasoolot ja rumputyöskentely on aivan huippuluokkaa. Ja mikä tekee myös vokalistin homman helpoksi. Ja erittäin hyvä laulaja tämän tyyppiseen musiikkilaulutyyliin. Siis vokalisti on aivan uskomaton. Eipä ole näin samanlaista heavy-bändejä tullut Suomesta monestikaan vastaan. Yksikään biisi ei ole puuduttavaa kuunneltavaa, vaan monipuolisesti toteutettu teos musiikillisessa muodossa. Old school heavy metal, niin kuin juuri sanoin, jos on moderni soundi. Vaikutteita on tietysti brittiläisen heavy metalin puolelta, ja se kyllä kuuluu biiseissä. Mutta tämä on ehdottomasti vuoden parhaita kotimaisen heavy-osaston levy. Ja niin kuin herrat toteavat Infernon haastattelussa, muut tekevät mitä käsketään, ja me tehdään mitä huittaa. Ja hyvä niin. Enkä voi olla antamatta tälle levylle muuta kuin 5/5. Eli minä, Heavy Metal Grandfather, annan tälle kyseiselle levylle täydet 5/5. Ja kiitoksia bändille vuoden kovemmasta
niin sanotusta New Heavy British Heavy Metal-levystä. Tavallaan niin vaikea lausua tämä niin sanottu genre, mutta sanotaan nyt, että heavy metalli, speed metalli, 80-luku, 90-luku on tämän tyylistä hyvinkin paljon. Siinäpä se oli, eli tuota, Satan's Wall ja Destination Destruction, 5/5. Suosittelen lämpimästi kaikkia. Juuri näin, niin kuin sanoin, että Judas Priestin, KK Priestin, miksei Iron Maiden ja Acceptin faneja kuuntelemaan tämän levyn. Tämä on todella loistava levy. Ja hyvä, että näinkin myöhään vuodesta, kun on ajatus vuoden kovimpia metallilevyjä rankata, niin hyvä, että näinkin myöhään sain tämän tietää. Ja bändin tyypille tiedoksi, että olen kuunnellut tämän levyn jo 2 kertaa. Ja yleensä minä kuuntelen aina 1 kerran ja sitten siitä päätöksen, mutta tämä on niin kova levy, että minun oli pakko kuunnella tämä uudelleen. Mutta sepä siinä on, siinäpä se on. Eli Satan's Wall ja Destination Destruction, 5/5, vuoden 1 parhaimmista levyistä. Ottakaa ihmeessä kuunteluun. Ja ottakaa tämä kanava myös seurantaan, niin saatte kuulla kaikenlaista uutta muutoksia ensi vuonna tulossa. Pikkuhiljaa tämä kanava menee kansainväliseen suuntaan, eli ensi vuonna yritän panostaa myös englannin kielen opintoihin paremmin, että tämän saisin paremmaksi ja erittäin hyväksi kanavaksi. Mutta jatketaan kohta lisää arvosteluja. Kiitos ja hei.